Ja näin, tervetuloa seuraamaan Final Fantasy 7 pelaamista Sarmutella morjensta. Ja offscreenina pikaseen tein pari materiamuutosta. Ei mitään suurta, laittoi vaan Cloudille tänne all time, eli pystyy hastea ja slowta käyttämään hänellä. Sitten vaihtoin tänne Redille Kiatan ja Juffielle tänne Steel. Ei oikeastaan mitään muuta tullut tehtyä, mutta ajattelin, että ehkä tuosta on hyötyä. Ja hetkinen, mihinkään suuntaan sen uskaltais lähteä? En ole ihan varma, tuleeko täällä tällä hetkellä mitään random-taisteluita. Tuskin tulee. Okei. Okay. Iris voice coming from there? Iris on tuolla. Okei, no mennäänpä sinne sitten. Ja sinne mennään muuten juoksujalakaan, sillä nyt on kiire. Koska veikkaan, että pelkästään me ei olla kuultu, että varmasti jos Cloudikin näin kaukaa kuuli, ja jos se piirrot täällä niin kuin Cloudin mukaan se on, niin kyllä sekin varmasti kuuli. Joten koitetaan päästä tuota niin perille ennen se piirrot. Täälläköhän se meinasi, että Airiksen ääni kuuluu. Tänne on tullut joku jännät portaat. Ihan pikaisen aina voi käydä kierroksen tekemisen, onko mitään uutta tullut. Ei ole tullut, sitähän minäkin. Ja jatketaanpa näitä mystisiä portaita pitkin. Come on, Cloud. Tänne suuntaan. Minnekäs me mennään? Wow! Epic view. Wow, ihmeellinen paikka ja siisti. Täällä on niinku joku linna. Ja kristallia vissinkin on seinät. En tiedä. Oh. Hieno mesta. Melko arkkitehtejä nuo ancient, nuo muinaiset ollu. Mitä nyt, Cloud? Siellä Iris on! Iris! Jaha. Miksi sä oot tänne yksin tullut? Oisit huottanut se Cloudio herännyt sieltä päiväunilta, olisi lähdetty porukalla tänne. It's dangerous to go alone. Mitä sä oikein teet? Iris. Oi. Mitä? Cloud, mikä hätänä? No. Cloud, mikä sulle tuli? Mitä nää teet sillä miekalla? Cloud! Et oo tosissa. Cloud, lopeta. Pistä se miekka pois! Cloud! Stop it! Herranen aika, mitä nää teet, mies? What are you making me to do? Oliko Sephiroth Cloudin pääsisällä hallihtimas? Yritti Cloudin avulla tappaa Airiksen. Mitä? Iris, varo! Ei! Iris! This can't be real. Do not worry, soon the girl will become part of the planet's energy. All that is left to go north, the promised land waits. For me over the snowy fields. There I will- SHUT UP!
cycle of nature and your stupid plan don't mean a thing. Iris is gone. Iris will no longer talk, no longer laugh, cry, or get angry. What about us? What are we supposed to do? What about my pain? My fingers are tingling. My mouth is dry, my eyes are burning. What are you saying? Are you trying to tell me you have feelings too? Of course! What do you think I am? Stop acting as if you were sad. There's no need to act as though you're angry either. Because, Claude, you are. Ja seuraavana meillä tulee tämä erittäin surullisen skenaarion jälkeen pomotaistelu, uutta ilikeän näköistä Genovaa vastaan. Joo, en tiedä. Perhana vietä. Tuo on aina tuonut sellaisen kyyneleen silmään tuo hetki tuota niinku Sephirothin miekka lävistää Aerixen ja Niin se toi vähän nytkin, etenkin siinä vaiheessa, kun Aerixen White Materia putosi ja lähti teemamusiikki soimaan. Helekkari viet. En tiedä, sanattomaksi vettää edelleen. Now you gonna get it. Otahan se pirut, kun mä tästä pääsen. Ota perhana, kun mä tästä pääsen. Ja niinku huomaa, Claude tuossa sai HP:tä tuosta Genovan hyökkäyksestä, koska sen hyökkäykset on vesityyppisiä. Joten se ei vaikuta Claudiin mitenkään, vaikka se minkälaista hyökkäystä tekisi, koska Wateringin ansiosta me saadaan niistä se hyökkäyksistä vuorostaa sitten energiaa. No niin, Claude. Ei vielä tippu. Okei. Kokeillaan. Mä vähän veikkaan, että tällä ei mitään ole, mutta voihan sitä yrittää varasta. Nothing to steal, okei. Bolt 2, mitäs, minkä verran tää teki? Sillä on reflekti vissiinkin tuossa. Okei, no sitten. Sittenhän se ei tehnyt mitään, muuta kuin meille itselle damakea. Ouch. Kure 2 tässä vaiheessa pitää käyttää. Jahka tästä tuota niin. Genoa saadaan jälleen kerran otettua tuolla tavalla pois päiviltä, niin tulee niitä lisää niitä surullisia kohtauksia Final Fantasy 7 pelaamisessa. Ja en tiedä, miksi on tällä päätetty tehdä, mutta näin siinä nyt on käynyt. Because you are a puppet. I am a puppet.
everyone. Listen to me. I'm Claude, ex-soldier, born in Nibelheim. I came to settle up with Sephiroth. Why now? I came here by my own free will. Or so I thought. However, to tell the truth, I'm afraid of myself. There is a part of me that I don't understand. The part that made me give black materia to Sephiroth. If you hadn't stopped me, Aris might have been. There's something inside of me. A person who is not really me. That's why I should quit this journey before I do something terrible. But I am going. He destroyed my hometown 5 years ago, killed Iris, and is now trying to destroy the planet. I'll never forgive Sephiroth. I must go on. I have a favor to ask of you. Will you all come with me? To save me from doing something terrible. All right, Claude. I don't know how Iris tried to save the planet from the meteor, and I guess now we'll never know. But we still have a chance. We must get that black material back from Sephiroth using it. Let's go. End of disc 1. Please do not open the disc holder until further instructions. Save the game to this point on the memory card. No, aikaisemmin se nyt ei ole toiminut, mutta samaa kai se on yrittää ainakin. Yes. Ja mikäli se nyt ei tässä vieläkään lähde toimimaan, niin sitten hoidetaan tuo skenaario itse. Offscreenina hoidaan uudestaan ja palaan sitten ruutuun, mutta toivotaan, että tämä nyt tämän yhden kierroksen verran toimis. Ja totta niin. Please insert disk 2. Mutta miten meikäläinen sen tässä vaiheessa nyt tekisi? No joo, mutta meikäläinen tässä painiskelee asian kanssa ja palataan kohta takaisin ruutuun. Hei, ja täällä ollaan jälleen kerran. Joo, eihän se ollut homma eikä mikään muuta kuin laittaa virtuaalisen uuden levyn niin sanotusti tuon emulaattorin sisälle BIN-tiedosto uudellataa CD2-BIN-tiedosto. Niin eihän se ole mikään muuta kuin lähdetään liikkeelle. Ja kaikki näyttäisi tosiaan olevan just eikä melkein samalla tavalla mihin viimeksi jäätiin. Ja hetkonen, ihan vielä double checking voisi itse tehdä, ettei ole. Ei nähtävästi ole mitään. Mitä on mennyt sekaisikkaan? Joo, okei. Okay. Hyvä homma, hyvä homma. Mutta tästä pitäisi jollain tavalla lähteä jatkamaan. Koota ihteensä myöskin täällä. Ja, which way did that separate guy go? Sehän sanoo, että se lähtee pohjoiseen. Okei, nyt. You alright? Sephiroth said to me, head north, past the snowfields. Aivan pohjoista kohti lumihankkeen kahalalla. Niinhän se tuossa vähän mainitti ja veikkaan, että se suurimmitta puhetta lähdetäänkin sitten tyypin perään saman tien. Ja nyt ikävä kyllä Juffia joudut ihan hetken verran, että löydetään PHS-mahdollisuus käyttää tai vastaava, että vaihdetaan ryhmää. Dodi, pahoittelut tuosta. Sen verran huomasin vähän myöhässä, mutta huomasin kuitenkin, että volumet oli resetoitunut. Alaako tulla melko kovaa jumputusta, niin piti vähän se sääntää pelivolumeita pienemmälle, mutta eikä siinä meillä tuli tuossa taistelu. Ja siellä oli uusia vihollisia. Mennäänpä katsoa, minkälaisia vihollisia siellä nyt on. Okei, täällä on jotain uusia sammakoita. Come on, Claude. No ne, hän tippuu yhdestä Cloudin miekalla. Tuleeko counter attack? Ei tullut vielä. Siis nehän tippuu kaikki yhdestä. We're on B. Joo, eikä siinä mitään. Mutta, mitäs? Mitäs oli tarkoitus?
Ei mitään muistikuvaa enää, mutta tuolla näyttäisi olevan Ötkoersia. Mennäänpä. Älä. Päätit sitten sinne asti mennä. Otetaanpa vähän takapakkia. Koitetaan päästä. Ehkä tästä. Ei. Ja tuosta sä lähdet automaattisesti. Okei. Mistähän tuonne pääsis? Hetkonen. Pikaisen vielä pakko käydä kokeilemassa. Olisiko tuossa tuo kivenmurikka, joka näkyy vasemmalla, että pääseekö sitä kautta? Jonnekin tuonne ylös ehkä. No pääsehän. Tätä kautta pääsee kiertämään. No niin. Päästään katsomaan, mitä tällä tuossa sisään on. Viper Halberd. Kenellekähän tuo on? Katsotaan pikaisen tämän kautta aluksi. Minkä näköinen siinä on logo laitettu? Aivan, tietysti Halberd pitkän matkaa se. Ja sehän on Sidille uusi keijas. Alright. Näyttäisi, että tuonnekin pääsee jotain kautta kiertämään, mutta eihän sieltä päässyt. Ja mitäs täällä nyt on vastassa? Eh? Pientä jäätymistä meinaa ilmestyä jostain syystä. Alkaa huolettaa. Shinking. Mitäs sä nyt teet? Ja pitäis Cloudille vaihtaa Wateringin tilalle jotain muuta. Koska niin... Come on! Counter! Yes! Koska ihan heti varmaan ei tuu vihollisia, jotka käyttää vesihyökkäyksiä. Ja jos nyt tulee, niin tuskin sinä nyt hengen lähtö heti on lähellä. Muutta pitää kuvuttaa tuota puuta kaiken varalta. Ja hoidetaanpa se Chocomog level up. No niin, hien homma. Vaan hoidetaanpa se saman tien tässä. Mitä me siihen laitetaan? Hetkinen. Protect Vest. Vitality plus 10. Ehkä. Tai sitten Dexterity. Laitetaan Chocobo Fetter. Annetaan Redin pitää vielä Ribbon ja Juffie saa pitää tuon Magic Jutskan. Mutta nyt päästään vielä kerran pomppiin tänne ylös asti. No noin. Yeah, let's do this. Joo. Älä sinne mene. Älä mene sinne. Tuu. Tännepäin. Hyvä. Ja... minne tästä? Jonnekin kierretään, mutta minne? Lisää vihollisia, onko uusia? Ei ole uusia. Alright, sieltä melkein tuli Juffille level up, mutta ei ihan. Ja sen verran pahasti tuli turpaan otettu, että käytetään vähän se... käytetään milloin kuree 2, niin menee paljon vähemmän aikaa. Ja muuten ollaankin kondiksessa, joo? Ja missäs me ollaan? I can't see you. Täällä, okei. Okay. Mitä? Tänne kiiretään? Vissinkin. Okei. Täällä on luola. Aivan niin, joo, täällä on tää luola. Okei. Täällä luolassa on. Toivottavasti muistaa vaan taas reitin tuonne. Hetkinen nyt, mitenhän tää taas menee. Voi periskulla, en muista. Täältä ainakin pääsee tänne kiipeämään, mutta... Left, right. 1, 2, pistetään nyt vaikka sitten right. Sain ehkä tuosta otettua. Tästä ei sai. Loikataan left. Sitten tänne. No niin, mutta nyt sitten me missataan tuo yksi tuolta. Jos emme tehdä näin. Piti tuosta ensimmäisestä kait mennä. Eikö? Nyt. Okei, no taistella. Kyllä se tästä. Mitäs täältä? Tuttuun näköistä poppoa tää. No nyt, sieltä tuli Juffille level up. Ja Dazers, mitä ne ikinä vaatkaan. Mutta, eikö tästä oikeesti pääse? Ei pääse, okei. Ja sitten? No, täältä ainakin pääse. I don't know. Täältä ei pääse minnekään, okei. Elikkä se on pakko mennä left.
liftuu. Ja miten ihmeessä tuonne pääsee kierrettä? Pääsisikö tässä jo hyppää? Joo, pääsee. Right, I guess. Here we go onkin. Hei, uusia tyyppejä. Ketä te ootte? Mitä te ootte? Mini? Eikä. Really no? Haha, huutin niin, että... Ei Lahti. Noni. En tiedä ketään mitä ootte, mutta... En tykkää. Jaa, taas mennä vieläkin huti. Toivottavasti. Ainakin teillä on hirveesti huupeita, jos ei... Ja defenssiäkin. No en mä tiedä, Cloudi kyllä... Tonni 500 heitti miekalla, että... Pamahti ohta. No joo. Tuo 400 expaa. Tosin ei mitään itse meitä tippu, mutta sitäkin enemmän expaa. Pääsikö nää tuosta et? Let's go down. Tästä kai me nyt päästään tuonne, eikö päästäkin? Oho, no niin, mitä täällä on? Mitenhän tuo lausutaan hienosti, mutta Hypnocrone. Mikähän tuo taas olikaan? Hypnocrone. Oliko se joku tämmönen? Ei. Onko se täällä? Täällä. Increases manipulation rate. Okei. Cagetille omiaan. No, pidetään nyt mukana, kun haettiin kerta. Päästäänkö me ehkä tästä ylöspäin vielä? No mennään nyt vaikka right, en tiedä. Ja sitten up. No niin, näin sitä mennään. Ja sitten mennään taas vielä right. Ja mikä täällä on? Megalixir, oho. Hetkinen, pääsisikö tuota kautta? Pakkohan se tuota kautta päästä left. Joo, tätä kautta, tietenkin. Ylöspäin. Joo. Mutta mahuuks sä tuosta? Vai että mahuuks sä tuosta? Häh? Nyt ei kyllä kerennyt kahtoa, että mitä tuli painettuakaan, mutta ei, se on niin justiissa. Vissinkin ihan oikeaa tuli painettua, päästä hakemaan tää materiaa täältä. Mitä täällä on? Magic Plus! Okei, nyt on niitäkin lisää. Ja sitten jos vielä ainakin tuo yksi arkku tuossa. How do I get there? Hetkonen. No. Saatan ehkä tietää, mikä virhe on tullut tehty, jos tässä ei joku... Okei. No, perhana. Joo, tutun näköisiä sammakoita. Jaa, Cloudille tuli level upi. Hei, munkin. Lots of kill. Okei, no niin. Nyt sitten tuonne arkulle. Ja se on melko varmastikin tästä vaan alas. Ja, tässähän tuleekin, että left or right. Eiks se? Joo. Let's go left. Ja toivottavasti... ei nähtävästi. Tuonne. Okei, nyt tietää. Right. Ja tässä sitten left. Left all. Ja nyt pitäisi olla oikea suunta. Up. Ja left. Ja se meni itse. No niin, kiitoksia. Mitäs täällä on? Bolt armlet. Say what? Bolt armlet. Okei, minkäslainen? Onko se täällä? On. Kun nostaa defensea ja magic defensea. Wow, very nice. Growth normal ja 4 materiaslottia. Okei. Ihan siisti. Kunnolla defensea nyt oikeastaan kahdestakin eri... right? Kahdestakin eri armletista tuo ja sitten se... yksi toinen mikä saatiin. Left on. Ja... Sitten vielä yksi left. Ja tuosta varmaan lähdetäänkin ylös. Jaa, tai sitten ensin taistella. What do we have here? Ja samma koita ja totunnäköistä poppoota. Ja katson tämä kohta uudestaan. Nice. Samundi! Woden! You're no match for me. No, jos sun ehtuu leikata, niin bear with me, ei tässä enää kauan. Me odin sivaltaan ne tuosta noin vain. Vai mitä? No totta kai! ja sitä minäkin, no niin. Mitä mahtailua tuo oli taas olevina? No niin. Counter attack, level up, hienoa.
katsotaanpa minkälainen se on. Materia ja counterattack. Siinä nyt on vaan kaksi tähteä, mutta en oo ihan varma. Onko se nyt tyyliin sitten, että suurempi mahdollisuus counterattackilla toimia jotain vastaavaa? Näin ainakin epäilisin. Mutta käytetään nyt tuota valinnea. Kure 2 riittää niin Cloudille. Ja sitten let's go up! Mitäs täällä odottaa? Onko täällä lisää treasures? Ehkä. Kumma kun sä et tuossa kysynyt, että left or right, koska no vasemmalle tietenkin. Right. Hetkinen, jatkuuko? Ei jatku. Okei, tänne. To the tunnel. No niin, täällä oli treasure. Mitä täällä on? Power source, thank you. Tuo tulee tarpeeseen. Valoa kohti. Hei, päästiin jäätikölle tai mahtavaa lumimaisemaa. I like it a lot. Kahtokaa. Siis ihan, eihän tuo mitään ihmeellistä jokapäiväistä asiaa jossakin Himalajalla, mutta lumeen jää jäläkiä. That is some cool shit, I tell you. Noniin, mutta pohjoista kohti, ja niinku huomaa kartalla näkyy, että täällä ei ole kuin yksi vaihtoehto, yksi suunta, minne voi mennä. Tällä hetkellä. Tai niin, no voihan täältä lähteä pois, jos tahtoo, mutta niin justiinsa. Lähteä pois, jos tahtoo. Voi saakeli, siellä olisi yksi Fort Condren taistelu odottamassa. Ja se on muuten kaukana. No, meikäläinen miettii muuta sitten off-screenina, mutta jatketaan vielä toistaiseksi eteenpäin täällä. Minkäs nimisen paikka me on saavuttu? Icicle Area, okei. Okay. Icicle, jaha. Taistelu. To battle! Hei, pupuja. Eihän me nyt pupuja voi tappaa. Mutta! Paha mut voi. Katsotaanko niistä minnekään. Yksi kuoli. No niin, ei se mitään. What's up, dog? Ehkä omituisin repliikki, kun kutsuu Bahamutin, mutta ei se on justis. Alright. Tänään syödään jänistä. Siinä on rillattua porkkanaa mukaan. That is so overkill. No, mutta ei se haittaa ollenkaan. 800 expaa, siis vähän tuntuu, että nuihin ei kannattaisi kuluttaa aikaa, mutta ne nyt tuli kaksi hienoa pupua jo otettu aika raakasti hengiltä. Siellä näkyy, että olisi ollut jotain materiaalivelappejakin, mutta mitä ne olisi ollut? Hetkinen. Ja tuo ei ainakaan ollut, eikä tuo. Mikä siellä tuli? Täh. Onko se tässä all? Tämä taisi olla kolmas all-level-appi. Vissiinkin. En ole ihan varma. Ei kun täällä restore, nyt meillä on regen opittu. Regen on sellainen mahtava taika, kun sen laittaa jollekin hahmolle päälle. Niin taistelun ajan hahmo sitten, esimerkiksi nyt vaikka Cloudi tietenkin, niin saa koko taistelun ajan pikkuhiljaa HP:tä takaisin. Elikkä regeneroituu energiat. Oikein hyvä. Tervetullut lisää ja vissinkin tänne pitää lähteä kierrettä. Jaha, lisää taisteluita. No, katsotaan. Olisiko nyt jotain muuta kuin jänistä? On täällä jotakin susia. No. Nää menee ihan tavallisesti hyökkäille. Näillä ei oo hirveesti ainakaan attack-voimaa. Ainakaan vielä ollut. Come on, Red! Näytä niille, mistä sut on tehty. No joo, ihan ok. Tuleeko counterit? Tulee counter. Ei tunnu missään. Limititkin alkaa täyttyä oikein mallikkaasti. 10-20 expaa. Okei. High potion. No niin, niitäkin on varmaan jo joku 15 ehkä. 12, no ei se kauan 7, okei. Ja tuolla näyttäisi olevan jotakin. Mennäpä kahtoon.
Chocobol jalanjälkiä. Alright, alright. Siistiä. Tänne pitää tulla myöhemmin. Heti kun peli antaa sen vapauden, niin sitten hoidetaan muutamia sivutehtäviä. Nyt on sen verta hyvin tässä tarinassa edetty, että voi kertoa, että kun heti peli antaa mahdollisuuden lähteä vapaasti liikkeelle pitkin maita ja mantuja. Ja sitten lähdetään hoitamaan tosiaan sivutehtäviä. Yksi sivutehtävä on sellainen, johon liittyy Chocobo. Enää kuin yksi, sen verran voi kertoa. Mutta katsellaan niitä sitten, kun aika on oikea. Here we go! Jep. No items, no ei se mitään. Paljonko muuten on giliä? 66 000, okei. Pitää itsellä vähän se... Aina muistisa, että mikä meillä on gilimäärä myöskin uhi tuleviin sivutehtäviin odottamaan sitten. Sen verran voi sanoa, että tulee myöskin rahaa palaamaan. Ja minnekäs me tultiin? Icicle Inn, mutta... Mikäs on paikan nimi? En tiedä, mutta mukavan näköinen. Täällä voisi viettää aikaa tehdä sitten endgame puolella vaikka lumiukkoja jotakin. Lumienkeleitä vastaavia. Ihan siisti ollainen paikka. Ja täällä on vuhuveli jätetty ulos. Siellä tehdäänkin jo lumijukkua, no niin. Aika siistin näköinen. Morjens. Mitä kuuluu? Next time I'm gonna make even a bigger one. Okei. Okay. No ei ainakaan lumi pitäisi loppua heti kesken, että mitä muuta kuin tekee. Terve. Vuhuvu, itelles. Hetkinen, onko tää olevinaan asekauppa? Taitaa olla. Hyvää päivää. Oi, Grandpa, wake up! We have a customer! Oh, welcome. Glad you came. Joo, no niin, hyvä. Mitäs sulla olisi myytävää? Organics. Mahtavaa. Minkäs näköinen? Huuu, että! Ai että, 12 000. Ja justiinsa kerkisin sanoa, että pitäisi vähän sen niinku... rahaa tuota kiliä jättää taskun pohjalle, mutta... Ei se on niin justita. Meikäläisellä on enemmän kuin tarpeeksi aikaa offscreenin niin hommata lisää kilejä. Thank you very much. Minä ostan sulta yhden organiksi ainakin nyt aluksi. Katsing! Ja mennään äkkiä kahtoo minkälainen se on. Come on, come on. Equip, cloud. Ja missä? Tuolla. Attack nousee 62. Wow! Really nice. Sinä taitaa tulla myöskin yksi materiaapaikka lisää, jos se väärin kaatuu. Kyllä tuli. Mitähän tuon keksis? Ehkä long range. Oikeastaan ainut, mikä tuli ekana mieleen. Long range, joo, pistetään se. Wow. Tiuku alkaa sen verta paljon repiä, että pitäisi ruveta pikkuhiljaa lopettelemaan. Mutta eihän minä voi lopettaa nauhoitusta ennen kuin mä käyn kahtoon, minkälainen tuo miekka on Cloudilla. Äkkiä ulos. Nyt on kiire päästä ulos leikkimään, kokkella uutta lelua. Ruvetaan pyörimään tässä niinku pöhölö. Joku susihukka tai jänojussi sieltä nyt tulee, niin päästäisiin nyt päiviltä samaan tien. Hop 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 hop. No niin, yes. Here we go. Katsotaan minkälainen se on. Cloud, näytä. Näytä mullekin. Wow. Jumma kekkaa siisti. Oh yeah. Miss, et sä nyt sillä hutii lyö. Oh yeah. Wow, siistin näköinen. Huhhuh, en pääse yhtään mihinkään nytte hypettämistä. On siisti näköinen, oi. Häijyn näköinen terä, wow. Amazing. Okei, mennäänpä takaisin kylän tuntumaan tänne rauhalliseen musiikkiin ja pistetään kravaatti suoraan ja samalla käännytään katsomaan kameraan. Kyllä, se alkaa tiuku nyt sen verran repiä, että Final Fantasy 7 pariin tullaan sitten ensi kerralla tuonnempana. Ja joo, en tiedä. Surullisia hetkiä koettiin tuolla City of the Ancientsissa. Haudattiin Aeris sinne järveen, en tiedä. Kuitenkin sinne se sieltä lähti sitten elämänvirtaa kohti ja joo, kyllä tässä jonkinlaisesti pitäisi yrittää se pirotti etsiä ja saada laitettua puntit nyt vielä enemmän tasan ja
joo, en tiedä. Katsotaan sitten, että mihin suuntaan tarina tästä lähtee etenemään tosiaan ensi kerralla, mutta oikein paljon kiitoksia seurastanne tältä erää. Romukit kuittaa, over and out.